Aivotyö sote-alalla sisältää muun muassa ongelmanratkaisua, suunnittelua, kirjaamista, raportointia ja palautteiden käsittelyä. Tällainen työ on kuormittavaa, jos teet montaa asiaa yhtä aikaa, käsittelet suuria tietomääriä, käytät useita eri laitteita samaan aikaan tai sinua keskeytetään jatkuvasti. Liian suuri kuormitus voi aiheuttaa ärtymystä, muistivirheitä ja väsymystä. Et voi oikeasti keskittyä kahteen asiaan yhtä aikaa, joten tee yksi asia kerrallaan. Silloin sinä hallitset asioita, eivätkä asiat sinua. Olet nopeampi, saat enemmän aikaan ja teet parempaa jälkeä. Suunnittele työsi niin, että voit tehdä yhden asian kerrallaan, keskittyneesti ja loppuun saakka. Ole realistinen tarvittavan ajan suhteen ja varaa työkokonaisuuksien väliin pieni, vaikka vain puolen minuutin tauko. Varaa aivotyölle häiriötön tila. Sulje turhat vempaimet ja ilmoita työkaverille, että sinua ei saa keskeyttää. Kokeile, tämä ihan oikeasti toimii.